ratkaisu, koska tämä tulisi aiheuttamaan sitten kustannuksia suomalaisille toimijoille, vaikka olemme edelläkävijöitä jo tässä asiassa, mutta tämä olisikin jo kokonaan toisen keskustelun aihe. Pienet asiat ovat monestikin alkua suurille asioille. Elsi Katainen, käytätkö itse ostoksilla kangaskassia vai muovipussia? Sekä että. Eli vielä on parantamisen varaa? Vielä on ihan omassa henkilökohtaisessa käyttäytymisessä parantamisen varaa. Kiitoksia, Elsi Katainen. Tässä oli tämänkertainen Yhteytesi Eurooppaan -ohjelma. Ja seuraavassa jaksossa yritämmekin saada selkoa monimutkaiseen elvytyspakettikokonaisuuteen. Ketä elvytetään siitä sitten ensi jaksossa? Aiemmat ohjelmat ovat kuultavissa osoitteessa www.elsikatainen.fi. Pystyt sieltä myös tilaamaan Elsin viikkokirjeen, josta saat tietoa ajankohtaisista asioista ja tietoa europarlamentaarikon tärkeästä työstä. Seuraa myös Elsin somekanavia. Tämän ohjelman kustansi Euroopan parlamentti Renew Europe. Oikein mukavaa viikonloppua. Järvi Radio. Keitele pohjan tanssit nuorisoseuran talolla nyt lauantaina 14. marraskuuta kello 19.23 saakka. Osoite Kokkolantie 705. Tanssit tahdittaa Astra. Liput vain 10 euroa. Tervetuloa! Soi Ysärin levyhyllyohjelmassa Mega Dance Arcade käsittelyssä ja Luukkaisen Uku ja tuottaja Jääskeläinen täällä. Seuraavana sitten mennään hyvin erityyppiseen meininkiin. Sanotaan, että kaivetaan ne reivihousut tai kiksukarvasääryskimet tai millä nyt halutkaan reivata seuraavat 5 minuuttia niin esiin, koska tämä seuraava on kyllä hyvin erityyppistä osasta kuin tämmöinen lempeä, vähän niin kuin puolilämmin Big Time Wakefield. Niin voi sanoa, että luvassa on tämmöinen muutaman minuutin trippi. Kyllä, tää kuullaan seuraavana. Mikä se on? Pysy mukana, mennään vuoteen 95 tässä levyllä setin kuluttua. Kuuntelet Ysäriä. No niin, olemme täällä Rukatunturilla kuulemassa, mitä mieltä Lumi on siitä, että kokoelma levyllä. Eli Scooter-lehdestä varmaan todetaan, että ei jaksa lähteä selvittää, ei anneta lupia. Niin, miksi lähtisin selvittämään kuitenkin tässä edessä niin kuin jonkunlainen säätö? No, mutta Scooter me kuullaan kuitenkin seuraavana, ja musta on hienoa, että me kuullaan tämmönen biisi, mitä ainakaan ei hirveän usealta kokoelmalta löydy. Tässä mennään kesää kohti, tämä on Endless Summer. Levy! Kanava. Ysäri! Onko
basso.